Karavaanarin yhteistyökumppani Rintajouppi Autoliike. Caravan Tour Eurooppa jatkuu toisella jaksolla, jossa ajamme Saksan halki suoraan yhteen lempikohteistamme Moselin laaksoon. Tervetuloa mukaan! Tässä muuten onkin yksi Saksan autopainojen erikoisuus heti alkuun. Tietyllä alueella vasenkaista usein supistuu 2,1 metrin levyiseksi, joten sinne ei kannata kamperilla mennä. Tässä on ensimmäinen ajopäivä Saksan motareilla ja ensimmäinen stau. Ei tämä kovin paha ole, mutta niin kävelyvauhtia etenee. Heillä menevästä autosta tuli viestiä tuossa, että latelammas on ihan masentunut, kun karavanarit ei Saksassa moikkaile, mutta meillä vielä tuo vahti jaksaa iloita ja heiluttaa lippua. Pitkä ajopäivä tulossa, mutta niin kyllähän tämä vähitellen etenee. Meillä on pidemmillä reissuilla ollut tapana, että otetaan kunnon ajopäiviä välillä, että matka etenee, niin sitten saa nauttia hyvistä paikoista viipymällä siellä useita päiviä. Nyt me aletaan laskeutumaan jo Moselin laaksoon ja ilta on jo sen verran pitkällä, että alkaa vähän hämärtämään. Täällä me käytiin katsomassa useita yöpaikkoja, joista kaikki olivat joko täynnä tai muuten ei niin kiinnostavia. Mutta vasta viides paikka tärppäsi ja siellä oli aika väliä. Nyt me ollaan Neefin kylässä ja Stellplatzilla, jossa ei sikäli paljon palveluita ole, mutta löytyy roskikset, kemsan tyhjennys ja lisäksi viiniautomaatti janoisimmille sekä aamuisin kiertävä leipomoauto.
Neefin kylä sinänsä oli nopeasti katsottu. Niinpä päätimme lähteä pyöräilemään ensin joen toiselle puolelle Bremen kylään ja jatkoimme matkaa sitten kohti Edike Elleriä. Tässä ollaankin jo juna- ja bussimatkan päätteeksi yhdessä Saksan komeimmista linnoista. Burg Eltzin linna on hienosti säilynyt keskiaikainen linna, joka valmistui vuonna 1157 metsän keskelle. Siellä se on selvinnyt täysin vahingoittamattomana kaikkien sotien ajan, eikä sitä ole valloitettu. Tämä linna ei näy Mooselin joelta ollenkaan. Mittaamattoman arvokas linna on ollut aina yksityisessä omistuksessa, ja linnaan on lisätty vuosisatojen saatossa monia uusia osia hallitsijasuvun haarautuessa. Tämän vuoksi linnasta löytyy useita erityylisiä osia. Jos käyt täällä päin, suosittelen osallistumaan noin 45 minuutin opastettuun kierrokseen, sillä omatoimisesti linnassa ei pysty kulkemaan. Burg Eltz on mielestäni kuin suoraan satukirjasta. Vaikka kuvat paikasta ovat upeita, paikan päällä vierailu on hienompi elämys. Linnassa kuvaamista voi tehdä vain harvoissa paikoissa. Paluumatkalla pysähtyimme Kokheimissa maisemakierroksella ja syömässä. Oikein kiva paikka tämäkin, ja olisi täällä voinut viettää aikaa huomattavasti enempi.
Seuraavassa Caravan Trip Euroopassa -jaksossa käymme Mooselin joen kauneimmassa kylässä, viiniesittelyssä ja aidossa vanhan ajan viinikellarissa. Tilaa kanava ja paina kellon kuvaa, niin huomaat, kun seikkailu jatkuu.